Moikka moi! Mä oon Maarit Aura. Ihan mahtavaa, että sä oot katsomassa tätä mun videota. Mä arvostan tosi paljon sitä, jos sä tilaat mun kanavan ja tykkäät mun videoista ja mahdollisesti kommentoit niitä. Jos mä saan tällaista vastakaikua, niin mun on mielekkäämpää tehdä näitä videoita jatkossakin. Onko seuraava tilanne sulle tuttu? Sä kuulet jonkun hyvän biisin jossain ja sun on pakko päästä laulaa sitä. Tällaiselle rallattelulle on oma paikkaansa ja mä kannustan teitä laulamaan kaikkea, mikä kuulostaa kivalta ja tuntuu hyvältä. Mutta jos sä haluat saada sen kappaleen esityskuntoon, niin se vaatii oman panostuksensa. Ja tässä videossa mä käyn läpi niitä asioita, joita sun olisi hyvä huomioida, kun sä harjoittelet ja hiot jotakin laulua esitymistä varten. Ensimmäinen askel on tietysti valita sopiva kappale tai kappaleet. Ja kannattaa miettiä, että mihin tarkoitukseen sä aiot harjoitella sitä kappaletta. Jos sä etsit ohjelmistoa esimerkiksi kurssitutkintoon tai koelauluihin, niin silloin kappaleiden täytyy täyttää tietyt kriteerit ja tästä asiasta sun kannattaa puhua esimerkiksi sun laulun opettajan kanssa. Jos aiot esittää kappaleen jossakin esiintymistilanteessa, niin silloin kannattaa tietysti huomioida se tilaisuuden luonne ja yleisön toiveet esimerkiksi. Voi olla, että sä vaan etsit kivoja biisejä sellaiseen sun varastoon, josta sä sitten mahdollisesti voit poimia niitä, kun sä tarvitset esitettävää ohjelmistoa. Ja kyllähän laulun harjoittelusta on aina hyötyä, vaikkei sen kummempaa tarkoitusperää olisikaan vielä tiedossa. Ihan aluksi sun kannattaa kevyesti tutustua siihen kappaleeseen. Sä voit katsoa nuottia, sä voit kuunnella erilaisia versioita siitä kappaleesta, googlata lyriikan ja niin edelleen. Tsekkaa tahtilaji ja kiinnitä huomioon rytmiikkaan. Rytmiikka ja fraseeraus kulkee käsi kädessä. Huomioi, että mitä tahdin osia, mitä iskuja painotetaan, millainen on svengi siinä kappaleessa. Sä voit kokeilla, että kuinka se tempo ja se tekstin rytmitys osuu yhteen. Sä voit vaikka taputtaa mukana ja lausua tai laulaa sitä tekstiä. Oon myös tarkkana sen kanssa, että sä tuut oikein sisään esimerkiksi välisoiton jälkeen, että lähdet laulamaan varmasti oikealla tahdin osalla. Selvitä itsellesi kappaleen rakenne. No, miksi kappaleen rakenne pitäisi ymmärtää? Mä uskon, että se auttaa sua oppimaan sen kappaleen nopeammin ja sä hahmotat myös paremmin sellaisen tulkinnallisen muodon. Sä voit tutkia kappaleen rakennetta ihan kuuntelemalla tai nuotista katsomalla. No, minkälaisia rakenteita kappaleissa sitten yleensä on? AB-muoto on aika yleinen, eli on A-osa ja sitten on kertsi. Kertosää voi olla myös jakautunut ikään kuin esikertosäkeeseen ja varsinaiseen kertosäkeeseen. C-osa on myös aika yleinen ja kiinnitä myös huomiota siihen, että onko kappaleessa alkusoitto tai intro, onko kappaleen keskellä jossakin instrumentaaliosuuksia ja niin edelleen. Sitten sä voit kiinnittää huomiota siihen, että toistuuko se lauluosuus samanlaisena esimerkiksi eri säkeistöissä, tuleeko jotakin rytmimuutoksia. Tai joskus voi käydä vaikka niin, että se laulu hyppääkin eri oktaavialaan eri säkeistössä. Tuleeko loppuun modulaatio? Sitten sä voit miettiä sitä tulkinnallista kaavaa. Aika yleinen on sellainen, että kappale alkaa jotenkin pehmeästi, hempeästi ja sitten se kasvaa, kasvaa, kasvaa ja usein se viimeinen kertosäe on oikein semmoinen
kliimaksi, hehkutus siellä ja sitten se kappale ikään kuin sulkeutuu taas semmoisella pehmeällä lopukkeella. Mutta näitä kaavoja, muotoja voi olla monenlaisia, mutta tämä on semmoinen aika yleinen sävellaji. Mä huomaan usein laulutunneilla, että jotkut laulun harrastajat ei ole ollenkaan tietoisia sävellajista tai siitä, että sitä voi muuttaa. Eli yritetään vaan sitkeästi laulaa samalta sävelkorkeudelta, kun se alkuperäinen esittäjä on sen kappaleen laulanut. Kun me opetellaan löytämään itsellemme sopiva sävellaji, niin meille saattaa mahdollistua sellaistenkin kappaleiden laulaminen, mitä me pidettiin liian korkeina tai liian matalina. Tämä on laajahko, mielenkiintoinen aihe ja multa on itse asiassa pyydetty tästä aiheesta videota tai blogitekstiä, joten mä ajattelin, että jutellaan tästä myöhemmin lisää. Lyriikka on tärkeä osa laulumusiikkia ja sitä ei kannata jättää melodian varjoon. Mä kehotan sua tutustumaan lyriikkaan ihan tietoisesti. Hanki sanat, hanki nuotti, googlaa sitä tekstiä, perehdy siihen tekstiin. Mieti, että kuka on kertoja siinä tekstissä. Puhuuko se kertoja minä-muodossa vai kuvaileeko se jotakin tilannetta ikään kuin ulkopuolisena tarkkailijana? No, millaisia tunnetiloja tämä kertoja välittää tai minkälainen tunnelma välittyy siitä kappaleesta? Jos sä laulat opera-aariaa tai jotakin kohtausta musikaalista, niin mä kehottaisin kiinnittämään erityistä huomiota lyriikkaan. Sun ei välttämättä tarvitse lukea ihan koko librettoa läpi eikä tuntea sen musiikkiteoksen ihan jokaista juonikuviota, mutta sellainen yleisjuoni olisi hyvä olla tiedossa. Samoin kuin sun olisi tosi tärkeä miettiä sitä roolihahmoa. Minkä ikäinen hän on, minkälaista elämää hän viettää, mitä hän tekee siinä kyseisessä kohtauksessa, kenen kanssa hän siinä on, kenelle hän laulaa, miksi hän laulaa, mihin hän pyrkii sillä laulullaan ja niin edelleen. Mä itse tykkään myös selvitellä ihan muidenkin laulujen taustoja, esimerkiksi että onko ne osa jotakin runokokonaisuutta tai muuta vastaavaa. Mun mielestä tämmöinen taustatutkimus, se niin kuin tuo lisää mielenkiintoa sen laulamisprosessiin ja mahdollisesti se myös syventää tulkintaa. Jos laulat jollakin muulla kielellä kuin äidinkielelläsi, niin ole varma siitä, että sä ymmärrät tekstin. Jos et ehdi sanasta sanaan itse kääntämään tekstiä, jota mä suosittelen, niin etsi käännös internetistä. Suosittelisin myös kiinnittämään huomiota ääntämiseen ihan siinä harjoittelun alkuvaiheessa, jotta sun lihas muistiin ja alitajuntaan ei jäisi sellaisia virheellisiä ääntämistapoja. Kappaleen äänellinen harjoittelu on sellainen osa-alue, johon kiinnitetään erityistä huomiota laulutunneilla. Ja esimerkiksi monet näistä mun YouTube-videoista käsittelee juurikin sitä osa-aluetta. Meillä voi olla monenlaisia haasteita, kun me lauletaan jotakin kappaletta. Voi olla, että ylääänet on kireitä. Voi olla, että yläääni on hankala laulaa ollenkaan. Alaäänet voi olla heiveröisiä. Voi olla haastavaa kannatella sitä ääntä jollakin tietyllä sävelkorkeudella. Semmoiset fraasit voi olla hankalia, jotka lähtee korkealta ja nousee ylös. Rekisterivaihto voi olla haastavaa siellä kappaleen keskellä. Vireessä pysyminen voi olla haastavaa. Erilaisten intervallihyppyjen laulaminen voi olla haastavaa. Hiljaa laulaminen tai kovaa laulaminen voi olla haastavaa. Erilaisten äänensävyjen toteuttaminen voi olla haastavaa. Tässä oli joitakin esimerkkejä. No, äänellistä harjoittelua ei pysty irrottamaan näistä muista
harjoittelun osa-alueista. Eli äänen tuotto kulkee käsi kädessä esimerkiksi rytmiikan, fraseerauksen tai vieraan kielen artikulaation kanssa. Musiikkityyli voi vaikuttaa äänelliseen harjoitteluun, eli riippuen siitä, mitä musiikkityyliä sä laulat, niin laulun opettaja voi antaa sulle hyvin erilaisia neuvoja. Äänen tuotto, äänellinen harjoittelu liittyy myös tulkintaan. Eli me voidaan lähestyä sitä äänellistä tulkintaa ihan meidän äänen käytön tai laulutekniikan keinoin. Me voidaan ikään kuin maalailla meidän äänellä erilaisia sävyjä. Jos olet kiinnostunut tällaisesta maalailusta, niin tutustu mun Suomipopin naiset -verkkokurssiin. Laulamisessa kaikki liittyy kaikkeen ja tulkintaa ei oikein voi erottaa näistä jo mainituista osa-alueista. Eli äänellisen tulkinnan osa-alueita on esimerkiksi fraseeraus, dynamiikka, käytetyt äänen sävyt, lavatulkintaan voi liittyä eleet, ihan vaikka pukeutuminen. Mun mielestä sen oman tulkinnan lähtökohta on aina se, että sä osaat sen kappaleen hyvin. Sä tiedät, että mitä se säveltäjä, mitä se sanottaja on halunnut tällä kappaleella kertoa. Mä oon joskus törmännyt semmoiseen, että joku laulaja ei ole jaksanut opiskella vaikka melodiaa ja rytmiikkaa oikein, ja sit hän perustelee ne tekemänsä virheet omalla tulkinnalla. No, tää on mun mielestä vaan pelkkää laiskuutta. Eli ensin opetellaan kappale, ja sen jälkeen kun tunnetaan hyvin se kappale, voidaan kehittää mahdollisesti jotakin omaa variointia tai versiota siitä kappaleesta. Yksi tärkeä harjoittelun muoto on yhteismusisoinnin harjoittelu. Eli kenen kanssa sä aiot sen kappaleen esittää? Onko sulla mukana pianisti, kitaristi, koko bändi vai kenties pelkkä karaoke-tausta? Kun harjoitellaan yhdessä, niin voidaan suunnitella etukäteen tempoa, dynamiikkaa ja ylipäätään kokeilla, että saadaan se kappale yhdessä sujumaan. Siinä vaiheessa, kun aletaan pohtia sovitusta, niin ollaan todennäköisesti jo aika pitkällä sen kappaleen harjoittelun kanssa, mutta mä mainitsen nyt tässä mun listalla myös sovittamisen, koska se vaikuttaa muihin osa-alueisiin niin paljon. Mieti, että aiotko sä säilyttää sen kappaleen sovituksen hyvin samantyyppisenä kuin se alkuperäinen teos, vai teetkö sä ihan oman näköisen sovituksen, muuttuuko jopa musiikkityyli? Otetaanpa esimerkiksi vaikka pitkä kuuma kesä ja mä aion elää sen. No, jos sä tekisit tästä kappaleesta semmoisen meditatiivisen Enya-version, tai jos sä tekisit sitä diskohitin tai räpin, niin jokaisessa näissä eri versioissa muuttuisi moni asia, sä käyttäisit sun ääntä eri tavalla, erilaisia äänensävyjä, erilaista fraseerausta. No, miltäs nyt tuntuu? Vaikuttaako laulamisen harjoittelu kauhean vaivalloiselta ja suuritöiseltä? Toivottavasti ei. Matka voi olla tärkeämpi kuin se päämäärä ja laulamisen harjoittelu voi olla tosi antoisaa ja kehittävää. Kommentoi ihmeessä, että mitä nämä mun ajatukset toi sulle mieleen. Ja kerro myös, että olisiko sun mielestä aiheellista saada lisää tietoa näistä asioista. Mä tiedän, että me käytiin näitä asioita aika pintapuolisesti läpi. Yhdessä videossa ei ole mahdollisuutta sukeltaa hirveän syvälle kaikkiin asioihin. Niin olisiko kiva saada lisää videoita tai tekstejä näistä aiheista? Mutta kiitos, kun katsoit tämän videon ja ollaan yhteyksissä ja moi!